Minne ne ukkoo kuulkaa? Pitäisikö meidän mennä vähän aikaisemmin vertaa kuin teidän? Oli vähän sanoa. Ei kai Toisaalta meillekin riittäisi se 5. No hyvin Meidän riitti tarvitsisi tollekin. 3 ja 3 hyppyä. Kun on 3 päivää hyvänä, Niin, no ei sitä tällaiset teltteet tarvitse. Tällaiset teltteet. Täällä kyllä 2 vuotta. Lähti 2 vuotta. Ekapäiväinen on jo ratoja alussa. Se on hyvä sunkin reenata. Mä kato kerkipäin kisoihin. Niin ja samalla rahalla saa hypätä kuule. Niin, nyt sitten. Koko raha. Koko raha eestä. 2-3 pystyy ja pari okselia ja yksi iso pystyy. Mutta hei, ihan oikeesti Veteliushan kirjoitti siinä ja sanoi, että suomalaiset verkkaa aivan liian egoissa läkähdyksiä tuolla verkassa. Ja sitten ne ihmettelee, miten se ei jaksa koko rahaa. Kun ne tunnit verkkaa. Hei Marina. Oho. Sielaksi. Potas. Se on ihan kiva sillä se 7. Onks tää Marinan oma? On. Yeah.